Tervetuloa tänne Heineken Taste Buddies lauantain viimeiseen sessioon. Meillä on aina ollut kaksi suunnittelijaa, jotka me lukitaan tuonne konttiin. Eli annetaan visuaalinen suunnittelutehtävä. Ne kehittää yhdessä uuden tuotteen. Sitten sen jälkeen me pyydetään paikalle Parra, joka on mahtava kuvittaja, jolle nämä suunnittelijat kuvailee tämän uuden tuotteen. Ja Parra antaa sille visuaalisen hahmon. Mitä mieltä sä oot tosta sun suunnittelijaparista? No itse asiassa mä tapasin hänet vasta ensimmäistä kertaa viime viikolla ja sen jälkeen erittäin rauhallisin mieli. Että se on semmoinen niin kuin semmoista rauhaa huokuva ja mukava mies. Mä ajattelin, että tää menee hienosti, että mulla on tosi hyvä mies mun kumppanina siinä. Mitä mieltä sä oot tosta sun suunnittelijaparista? Ihan tosi mukavalta vaikuttaa. Daniel Paljolo, kerros meille mitä sä teet? Mä oon vaatesuunnittelija. Ja kun sä suunnittelet vaatteita, niin mikä on sun työkalu numero yksi? Puhelin. Ja miten sä käytät sitä suunnittelussa? Mä piirrän, ja sit mä otan kuvaa, ja sit mä lähetän sen eteenpäin. Saara, miten sä suunnittelet? Mä käytän aika paljon kyniä, värikyniä ja paperia, ja mä suunnittelen esineitä ja huonekaluja. Mitä se on se suunnittelu itse asiassa? Ratkaistaanko siinä ongelmia tai kysytäänkö siinä kysymyksiä? Tai... Siis just noin. Siis niin. Pyritään ratkaisemaan ongelmia ja kysymään hyviä kysymyksiä. Ja sitten onnistuessaan niin sit on hyvä lopputulos. Tunnistaako hyvän lopputuloksen sitä suunnitellessaan? Joo. Ja sitten on niinku toinen ajatus, että pitää niinku nukkua yksi yö yli ja katsoa aamulla, tuntuuko se vielä hyvältä. Ja kyllä yleensä jos itse dikkaa, niin kyllä sit on muutkin dikannut. Daniel, pitäisikö me nyt avata jo kirjekuoria ja katsoa, että... Mistä lähdetään käyntiin? Jännitys tiivistyy. Eli särkynyt sydän ja haarukka ja veitsi. Ensin reaktiot ja jonkinnäköinen tulkinta näistä teiltä. No, mä ainakin tykkään tuon haarukan ja veitsin vereistä ja se näyttää hyvältä. Danny, mitä sulle tulee mieleen? Ei oikein. Pitää vähän sulatella nyt hetken aikaa. Lohturuokaa. Mun mielestä eikö lohturuoka voisi olla tällaista, joka liittyisi? Jos ihmiset syö surunsa, niin arka ja veitsi kai toimi. Jotain ei pysty käyttämään. Niin. Siis lohturuokahan on niinku asiankahan mielenkiintoinen, koska myös tehdään semmosia tuota, mikä häviää. Että se ei taas niinku lisää tavaraa niinku tavaran päälle. Et jos yrittäisi niinku esineellistää ja miettiä, että mitä voisi liittyä tähän niinku särkyneeseen sydämeen, jollain tavalla syömiseen tai ehkä jopa näihin työkaluihin, millä syödään, niin vaikka häälahjaksi saatu aterimet ja siitä on tullut ero. Joku voisi saada vaikka sen häälahjalistan silloin, jos semmoinen on olemassa ja se voi, joku ulkopuolinen voi jakaa ne kapiot. Mitä ne aterimet voisi niinku syödä? Ei, mutta se on ihan täydellistä. Niin. Mutta sitten ei tulisi niin. Tavallaan riitaa siitä jakamisesta. Niin, totta. Mut mun mielestä olisi mielenkiintoista keskittyä siihen, että tehdään ne jotain, mitä ei voi erottaa. Että riippumatta siitä, vaan on tapahtunut tämmöinen niinku heartbreak. Niin. Mun mielestä jotain, mitä ei voi hajottaa. Jotain, mitä ei voi hajottaa. Et jotenkin, että ne harkka ja vetsis vaikka yhdessä, että niistä ei voi alkaa riitellä, että kumpi saa sen. Ne olisi niinku yhdessä, mutta silleen niinku fleksiipeli. Niin vähän niinku lapsella on hanskat ja sitten pujotetaan sen narun kautta niinku hihoista. Että kun ne tippuu, niin ne ei kuitenkaan tipu. Mutta sitten jos se olisi se sydänsuru ja sitä niinku surun syömistä, niin jos me vaan skaalattais harkka ja vetsis, että ne olisi entistä isommat, että niillä olisi mättää vielä nopeammin. Se olisi tosi sympaattista. Se olisi niinku silleen, niinku, että... Se on vähän kuin lapsi, jolla on aikuisen kengät, kun se kävelee, niin sä et voi olla rakastamatta, kun se on niin hellyttävä, kun se on liian isoissa vaatteissa. Joo. Musta siinä pitää olla lusikka vielä, niin. Pystyy kauhaan. Lusikka, haarukka, veitsi. Jotenkin kaikki samassa. Kaikki tapahtuu mahdollisimman ja nopeasti. Ja semmoisessa mittakaavassa, joka palauttaa sut turvalliseen lapsuuteen. Joo. Takaisin kohtuun. Mä ehdotan, että kutsutaan nyt Parra, joo, kutsutaan Parra peliin ja saadaan tää homma kivasti pakettiin. Parra, we need you, man. So what's the final product? What'd you come up with? Supersized, like eating utensils. Really big eating utensils. So you can eat super fast. Kind of like that it takes you back that you're the child and then you're using something for like okay, a cool. Bigger. It's not something that exists, so we have to call it something. Eat me fast. Eat me fast. Eat me fast? Okay. I'm gonna go to the drawing board. Okay. Yeah? Yeah. You think it's okay. On? Yeah, it's cool. I got it right here. You got it, yeah. Okay. Mitä mieltä olet tuosta teidän briefistä? Aika vaikea. Aika yllättävän vaikea. No mun mielestä oli
tosi kiva siis sille, että mä odotin jotain niinku hankalampaa, mitä on vaikeampi analysoida, mutta kyllä mun mielestä se oli niinku, musta se oli tosi niinku mielenkiintoinen. Varsinkin se sydänsuru on aina vähän semmonen niinku henkilökohtainen asia, niin se on niinku vaikea. Your job is soon done. What are you gonna do next? I'm gonna drink a lot of long drinks. That's a drink I discovered here. It's pretty wild. Like, I like it. And maybe have a couple of Heinekens also. Yeah, but I had too much of those. Yeah, of course, man. A couple of Heinekens. Yeah. See ya. Ha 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 ha!